muilla aikana herätys. 6 aamulla aikaisin ylhä aamiainen käyty syömässä ja nyt sitten lähdään auttamaan muille tuonne kentälle. Katsotaan nyt minkälainen arkeologi tässä pojasta saada. Aamun ensimmäinen tehtävä. Kopio vastaava. Istua kopiokoneen vieressä ja odottaa, että se tekee kopioita ja viedä ne sitten takaisin tuonne kentälle. Cool. Ensimmäisen päivän työt on takana ja aikaero meinaa hyökätä aika vahvasti päälle. Muut suunnittelee viikonlopun viettoon lähtöä ja mä vaan haluaisin heittäytyä sängyn pohjalle ja nukkua hetken aikaa. Nyt kuitenkin pitäisi parin tunnin päästä lähdetään Austinissa käymään ja vietetään siellä viikonloppuja. Katsotaan kuinka sitä jaksaa iltaan myöden. Jaksaako ollenkaan, tuleeko uni vielä mennessä. Stadium is huge. Mm-hmm. Is this a practice field or? Yeah, I think that's like a, no, that's the track and field stadiums right in front of us, and then behind that is the football. Yeah.